Seuraava loppukilpailu, miehet, 400 metriä loppukilpailu. Tämä on mielenkiintoinen kilpailu kerta kaikkiaan. Tässä tasaisia kamppailuja. Tämä laji on nostanut Suomessa viime vuosina tasoaan. Viljami Kaasalainen, Konsta Alatupa, 100 metrin mestarit ovat tähän lajiin vaihtaneet. Ja se on tuntuu myös nostanut muiden tasoa. Benjamin Stendahl, Porvoon Akilles, viime kauden nelonen radalla 8. Tällä kaudella parhaimmillaan 48 sekunnin juoksu. Sitten Konsta Alatupa, verkkarit siitä vielä sivuun ja näin kuiva asu alle, mutta se ei kauan ole kuiva. Jyväskylän kenttäurheilijat, Suomen mestari 100 vuodelta 2019. Ei 400 metrin mitalia, mutta juoksi hyvin alkuerissä. Niin kuin juoksi myös tämä konkari Erik Back, vuoden 2021 mestari, kolmannen sukupolven atleetti. Juoksee radalla numero 6 tänäänkin mitalikamppailussa. Voittajasuosikki on tässä Viljami Kaasalainen, puolustava mestari, myös Suomen nopein mies aikanaan ja on nostanut tämän lajin tasoa. Ennätys 46.32 tältä vuodelta. Ja sitten Asseri Välimäki juoksi erinomaisesti alkuerissä Normarpun nopsan kaveri. Viime kauden kolmonen hyvänä päivänä saattaa kamppailla tänään jopa Suomen mestaruudesta. Rata 3 on tyhjä. Valtteri Keskinen kairasi tiensä loppukilpailuun, ei lähde juoksemaan. Filip Johansson ja Simeon Vorsaman täydentävät radat 2 ja 1. Harmillista, että Jyväskylän Valtteri Keskinen ei jostain syystä pääse kisaan mukaan. Hänelläkin on ollut oikein hyvä kausi, mutta kyllähän Kaasalainen tähän ykkössuosikkina tähän kilpailuun lähtee, mutta erissä Asseri Välimäen meno oli erittäin vakuuttavaa. Konsta Alatupa tuolla Lappeenrannan kilpailussa juoksi hurjasti ensimmäiset 350 metriä. Jos nyt malttaa pikkusen tuota aloitusta, himmentää, rauhoittaa, niin hän voi olla kova tekijä tässä kisassa myös. Välimäki rata 4, Kaasalainen rata 5, Back rata 6, Alatupa rata 7. Ja näin kilpailijat liikkeelle läpi tämän vetisen vallin, mitä taivas tarjoaa. Sade on jälleen yltynyt kovaksi, mutta se ei näitä miehiä haittaa. Etukenossa he lähtevät ensimmäisen kaarteena nyt jo takasuoralla. Kovaa aloittaa Viljami Kaasalainen, ohittaa siinä jo vierellään juoksevan Erik Backin, mutta siinä seuraa vierellä Asseri Välimäki, näkee koko ajan missä mennään. Mitä tekee Alatupa, on edelleen juoksussa mukana. Kolmen kauppa, mutta sitten Kaasalainen lähtee irtautumaan muista. Edelleen Välimäki hänen vierellään, miten jakaa Alatupa voimansa. Back siellä taustalla, Kaasalainen jo suoralla ja johtaa tätä kilpailua. Vierellään Välimäki ja tässä käydään hurja kamppailu voitosta. Ei taida Välimäki pystyä vastaamaan tähän Kaasalaisen vetoon. Ei pysty, Viljami Kaasalainen tulee ja voittaa 400 metrin Suomen mestaruuden. Ja kakkosena sitten Asseri Välimäki, Konsta Alatupa juoksee pronssia ja aika 46-23, 46-23, Kaasalainen tässä kelissä juoksee tuollaisen ajan. Se oli kova veto. Erittäin kova veto, henkilökohtainen ennätys tuommoisella ajalla. Tätä kovempaa vauhtia on nähty Kalevan kisoissa vain kahdesti. Vuonna 1974 Markku Kukkoaho voitti 45.8 ajallaan ja Ossi Karttunen pyyhkäsi siihen 46 tasan. Sen jälkeen ei ole Kalevan kisoissa näin kovaa kuljettu. Ei jäänyt miettimään Viljami Kaasalainen, sataako vai paistaa. Nyt juostaan, kun on kauden pääkilpailu, yksi pääkilpailusta käsillä. Ja Kaasalainen kaikkien aikojen ajoissa juoksee 300 päähän voitto Helsteenistä, joka on viidentenä. Ossi Karttunen, Mika Söderman, Juha Pyy ja Markku Kukkoaho vielä edellä, mutta näin se aika paranee. Oli pahan juoksu tällaiseen keliin. Hieno kilpailu kerrassaan. Antti Merro valmennettava on kovasti puhunut tuosta 45 alkuisesta ja noinkohan tuolla haastatteluissaan taas pettyy, kun ei alkanut 45:llä. Kun katsotte, hyvät katselijat, tätä olosuhdetta, niin en menisi miestä tuomitsemaan, ettei se 45:llä vielä alkanut. Oli kyllä hurja veto ja veikkaanpa, että tässä on se mies, joka joku päivä 45 alkuisenkin kiskaisee. Tässä kunniataulukko erinomaisen vajaan minuutin tarjosi nämä 7 miestä. Kaasalainen, Välimäki, Alatupa,
Erik Backbenemin, Stendahl, Simon Forsman, Filip Johansson järjestys ja Valtteri Keskinen tosiaan ei kilpailuun lähtenyt. Sekä Kaasalainen että Välimäki lähtivät tähän juoksuun erittäin kovaa. Konsta Alatupa nyt hieman rauhoittaa.